No niin, nyt lähtee taas Robloxiin mun kaverinkaan. Joo. Mä pyysin sitä videolle ja se halusi tulla. Joo. No niin, täällä on rosvo. Mihin nyt katos? No niin, otetaan mun kaveriin. No niin. Missä se? No niin, täällä kirjoitellaan kylttiä. Mitäs täällä kirjoitetaan? Ei mitään. No niin, tässä mun kaveri jo on. Kuka sä oot? Miksi toi Pysma? Niinku, joo, näitä. Miksi? Miksi? Ei. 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 Tässä piti tulla ihan niinku video, missä mä kuvaan hänen kanssa videoa. Joo. Joo. No niin, siitä lähtee painottelut. Sitten mennään. Mitäs täällä tapahtuu? Joo. No niin. Nyt mennään. Ei seuraa. Wow, kattokaa näettekö se just sama minkä mä? Liikkuuko toi hevonen just äsken? Hetkinen, mennään tähän. Pystyn mä niinku ampuu itteni tästä? Ei toimi. Ei toimi. Hevonen, liikuitko se? Musta tuntuu, että se liikkuu. No niin, lähdetään ottaa talo. Mitäs täällä tapahtuu? Me mennään. Oi. Joo. No niin, täällä meidän koira vähän tiputtelee tavaroita. No niin, mikäs tää nyt tippuu? Mä en niinku yhtään tiedä. Mikä tää niinku tippuu? Mikä tää niinku tippuu? Joo, sen sä saat. No niin, siitä koira täällä vähän. Sekin, ai haluatko sinne? No joo. No niin, lähdetään tänne näin. No niin, tästä on mun koti. No siihen niin. Teet vaan pedin. No niin, tässä. Eli jos haluatte tulla pelaamaan mukaan, tässä on mun Roblox-nimi. Joo. Ja tässä on mun skini. Hetkinen, tuu sisään. Ja ovi on auki. No niin, mä voisin nyt mennä tekemään sinne alkupaikalle juttuun. No niin, nyt lähtee tekemään yksi juttu. Jos joku haluaa mun videoille, tulkaa alkupaikalle. Joo, mut siis jos teitä ei oo mua kavereissa, niin joo. Mitä tänne chattiin nyt koko ajan kirjoitetaan? Mitäs tää nyt tapahtuu? Mitä täällä nyt tapahtuu? No niin, sit otetaan täältä tällainen. Otetaan tää. Sit otetaan, hetkinen, missä se nyt onkaan? Tämä ja tämä. No niin, mikä se meidän talon numero olikaan? Hetkinen. Pitäis käydä tsekkaan nopee. Ai niin, ei mulla olekaan. Tuupas nopee. Tuu nopee.
Käydään nopeeta katsoa, että mikä... mitä sanoa? Seuratkaa peliä. Joo, mä ehkä tiedän, mitä hän halusi kirjoittaa. Ei kun niinpä muuta. Joo, kyllä mä nyt tiedän, mitä se halusi kirjoittaa. No niin, 8 oli tän talon numero. Joo. Hetkinen, mitä? Lääkäriin. Nyt äkkiä lääkäri. Nyt on hätätilanne. Ei mun pitää. Ei, nouse. Mit? Oho. Anteeksi tosi paljon. Sä menit sinne. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus, kato. Ei ollut tarkoitus laittaa sinne. Ei ollut tarkoitus, kato, laittaa sinne alle. Tapa nyt. Mä otan sut nyt pois. Joo. Joo. No niin. Sitten, joo, anteeksi. Oi. Hei, jos, no niin. Ei. Nyt ei. No niin, siihen ei, no niin. Ei juuna. Eiku, oho. No niin. Kumpihan näistä on nyt lääkärin tai sellainen hoitaja? Otan nyt tän. Joo. No niin. Mä menen nyt hoitaa. Se on siis varmaan kunnossa. Tanssi. Joo. No se on oi. Ei pitänyt näyttää tätä. Joo. Piti vaihtaa vähän täällä. Mikä se mun huppari nyt oikein oli? Mä en oikein muista sitä mun hupparia. Et oliks se tää? Oliko se... Oho. Joo. Mitä niinku tapahtuu? Joo. Moikka.